No täällähän jo töihin mennään oikein runsaasti. Ei se oo kuin pari tuntia, niin heti rupee tapahtuu actionia maailmalla. Mä tykkään tästä värimaisemasta. Oikein on tunnelmallista tänä aamuna. Johtuneen siitä, kirkkaus on tullut pintaan, kun on niin kylmä. Joo. Meni taas vähän yli noiden kalorien kanssa, niin heräsin 2 aamuyöstä, enkä pystynyt enää nukkuun, joten monien asioiden summa, mutta eipä tässä nyt viitti sen ihmeemmin ruveta uhriutumaan, ei muuta kuin lomaa ja sitten taas uuteen nousuun. Mitään ei ole luovutettu, enkä varsinkaan aio luopua kuntoilusaavutuksistani. Tässä on tosi paljon kunto noussut. En olisi ennen pystynyt noinkaan hyvin ja säännöllisesti käyttää esimerkiksi cross-traineria. Niin mistään ei ollut luovuttu, mikään ei muutu. Mutta kyllä niin kuin välillä pitää syödä, koska jos nälkä pitää öisin valveilla, niin ei sitä ilmiselvästi syö riittävästi. En tiedä. Eipä näitä, siis jossain vaiheessa miehen elämässä tulee aika, kun hän ei vaan jaksa enää murehtia. Ja nyt ollaan vähän niin kuin semmosessa pisteessä nyt, että en jaksa kuumottaa. Olen menossa tässä kauppaan ja syön ehkä välillä vähän jotain kiinteämpää ravintoa. Ja heti kun pystyn nukkumaan, niin tilastointi jatkuu ja kuntoilu jatkuu ja kaikkea tollaista. Ei jaksa stressaa. Tää on nyt tämmöstä. Jos ihmisparka on ihan riekaleina huolesta, niin ei sekään oikein ole järkevä tapa viimeisiä elinvuosiaan tuhlata. Mieluummin vaan taaperretaan voittoisesti täällä Hyvinkään hyytävässä. Mä haluaisin sanoa Hyvinkään hyytävä yö, mutta ei se tietenkään ole, koska nyt on jo niin aamu, että Prisma on varmaan jo avoinna. Mennään katsomaan, että onko ihmiset varastoineet siinä määrin jo tuotteita omiin koteihinsa pahan päivän varalle, että hyllytkin ovat ehtineet tyhjentymään. Käydään vähän skouttaamassa tilannetta. Anteeksi. Maiskutan Fisherman's Friendia. Mut nyt on kyllä hyvä tämmönen oikein turbokävelyolo. Tästä saattaa tulla vähän vähemmän kuntoilua tästä päivästä, mutta jos yöllinen ihmisraunioisuus jatkuu, niin sit en palaa kehiin vielä huomenna. Mut jos yöllinen ihmisraunioisuus ei enää huomenna on sama, niin sit varmaan aamulla voisi jo jatkaa omaa settiä, että mä tässä nyt kuitenkin heti kun vähän paremmin nukun, niin se vaikuttaa niin ratkaisevasti mielialaan, että uskon, että seuraava päivä on jo parempi meille kaikille. Mut kyllähän se siis laihduttaa. Näkee tästäkin videofuutakesta jo ihan hyvin, että kepeämmäksi ollaan tultu. Se ei vaan vaalla nyt näy sitten valitettavasti, että jos joka päivä tekee 76 minuuttia exercisea ja namin syöntiä vähennetty, niin se on oikein hyvä kuuri, mutta se on pitkän päälle psyykkisesti vähän kurjaa, kun ei saa niinku tuloksia, vaikka Onhan niitä tuloksia täällä. Tuloksia riittää. Mut yeah. Enpä tiedä. Ja saattaa olla pahimmassa tapauksessa viikonloppunakin niin tortilla viikendi tulossa, mut mikäs sen parempaa, kun siinä on kanaa ja kasviksia tosi paljon, niin se on sit helvetin hyvä setti, niin
mä oikein tiedä. Tokkopa mä silloinkaan lihon. Se on jännintä, että silloin kun mun kalorit on isoimmillaan, niin silloin sitä laihtumisaksonia tapahtuu. Ja sit kun ne on pienellä, niin toki laihtumisaksonia tapahtuu edelleen, mutta sitten ei oikein meinaa pystyä nukkumaan enää. Se on niin turhauttavaa herätä 2 yöllä ja sitten jäädä pyörimään ja pohtimaan. Niin tänään sitten juhlitaan, laitetaan kunnon lohdutuspäivä ja sit kun mieli on levollisempi ja silleen kääriytyy oikein iloisesti omaan erinomaisuutensa, niin sit se saa myös nukkua. Ja sit huomenna on niinku kunnon sports day. Sports day luvassa. Eiks huomenna torstai, niin silloin kuvataan futakea ja tehdään cross traineria ja juodaan protein shakeseja ja kaikki tulee olemaan täydellistä huomenna, mutta tänään me lepäämme. Ja ihan ansaitusti. Ihan ansaitusti lepäämmekin. Viikko on ollut pitkä ja levoton. Oho. Se on parempi, että on niinku paljon ihmisiä, kuin että olisi vain yksi ihminen. Koska jos olisi vain yksi ihminen, niin siitä tulisi paljon isommat kauhut. Mutta sitten kun niitä on tälleen solkenaan, niin tilanne on heti eri. Mut hei, laitetaan tää online. Levätään kun tavataan ja ei tässä sen kummempia kuin näihin lepposiin tunnelmiin täältä hyisestä keskiviikkoaamusta sinne myös teille. Morjesta!